Terve internet! Nyt meillä on aiheena kappale 4 eli liikunta ja liikunnan terveysvaikutukset. Puhutaan vähän liikunnan terveysvaikutuksista ja sen sairauden ehkäisystä ja sairastumisen riskistä. Mä oon koonnut tähän vasemmalle näitä liikunnan terveysvaikutuksia ja oikeanpuoliseen sarakkeeseen sitten niitä sairauksia, mitä säännöllinen liikunta ehkäisee. Eli ensinnä liikunta parantaa meidän kehon puolustuskykyä ja silloin se lievät hengitystieinfektiot, niin kuin flunssa esimerkiksi, niin niiden riski vähenee. Liikunta myös vahvistaa meidän luustoa ja lihaksistoa ja parantaa meidän liikkuvuutta, koordinaatiokykyä ja tasapainoa. Eli esimerkiksi kaatumisen vaara vähenee sitä kautta. Ja myös tuki- ja liikuntaelinsairaudet ja häiriöt, niin kuin osteoporosi, nivelrikko ja lihasten heikentynyt toimintakyky, niin vähenee myös. No, muistatte yläkouluterveystiedosta puhuttiin HD- eli LDL-kolesterolista, eli tätä hyvää kolesterolia, joka tuo rasvaa pois meidän soluista ja LDL-kolesterolia, joka vie rasvaa sinne meidän soluihin. Niin liikunnan avulla me voidaan vaikuttaa näiden kahden kolesterolin tasapainoon. Plus sitten levossa mitattu verenpaine laskee liikunnan avulla, jolloin sydän- ja verisuonisairauksien riski merkittävästi vähenee. No, vielä liikunta myös vaikuttaa meidän aineenvaihduntaan sillä tavalla, että glukoosin kuljetus soluihin tehostuu. Ja silloin haima ei tarvi erittäin niin paljon insuliinia. Plus sitten liikunta on myös keskivartalon lihavuuden hallinnan kannalta merkittävä tekijä. Eli nämä on kaikki tämän metabolisen oireyhtymän ja tyypin 2 diabeteksen riskitekijöitä. No viimeisenä liikunta voi myös parantaa vastustuskykyä, mikä saattaa vähentää tämmöistä DNA-vaurioiden syntyä. Ja samalla myös liikunta pitää meidän aineenvaihdunnan ja suoliston toiminnassa, joka sitten on merkittävä vasta-aihe tämmöisille erilaisille syöville. Muun muassa paksusuolen syöpä ja rintasyöpä on tämmöisiä esimerkkejä syövistä, mitä pystyy säännöllisellä liikunnalla ehkäisemään. No vielä liikunnan terveysvaikutuksista, näitä psyykkisiä vaikutuksia, niin liikunta tehostaa meidän aivojen toimintaa ja muistia, eli näitä kognitiivisia erilaisia toimintoja. Ja siinä mielessä se on myös tärkeää meidän oppimisen ja muistamisen kannalta, eli tästä on tutkittu ihan, että millä tavalla välituntiliikunta vaikuttaa koulupäivän aikana oppilaiden oppimiseen. Ja tulokset olivat liikunnan kannalta myönteisiä. No, liikunta tuottaa myös mielihyvää, eli tämmöiset endorfiinit, eli hyväolohormonit, mielihyvähormonit, niin tuottaa meille erilaisia mielihyvää ja elämyksiä liikunnan parissa. Ja sitä kautta myös sitten se yhdistää meitä toisiin ihmisiin. Ja nämä yhdessä koetut elämykset, kokemukset liikunnan parissa, niin pitää huolta meidän sosiaalista terveydestä. No, puhutaan myös tämmöistä sosiaalista anti-identiteetistä, eli halusta olla kuulumatta johonkin ryhmään. Sillä tarkoittaa sitä, että ei halua vaikka mennä kuntosalille, koska ei koe niin yhteenkuuluvuutta näille lihaskimppujen tai fitnessurheilijoiden kanssa. Ja joillekin tämmöinen, ettei koe itseään urheilijaksi, niin se voi olla syy olla harrastamatta liikuntaa. Ja siitä anti-identiteetistä voi myös pyrkiä aktiivisesti eroon, kun se vaan tiedostaa. No, liikkuminen kuluttaa energiaa ja energiaa me saadaan energiaravintoaineista, eli hiilihydraatit, proteiinit ja rasvat. No, lihasten toiminta tosiaan kuluttaa energiaa ja levossa niin lihakset käyttää sekä rasvaa että hiilihydraattia suunnilleen yhtä paljon. Mutta sitten kun liikuntaa harrastetaan ja kuormitus kasvaa, niin energian tarve suurenee ja lihakset käyttää yhä enemmän hiilihydraattia energiakseen. Eli sitten puhutaan aerobisesta ja anaerobisesta energiantuotosta. Eli aerobinen energiantuotto on tämmöistä pitkäkestosta, missä elimistö pitkän ajan välillä tuottaa energiaa hapen kanssa, eli aerobinen tarkoittaa nimenomaan sitä hapen avulla tuotettavaa energiaa. Ja anaerobinen on sitten tämmöinen lyhyt liikuntasuoritus, missä tuotetaan esimerkiksi räjähtävää voimaa, ja silloin ei hitä hapen kanssa sitä hiilihydraattia tai näitä energiavarastoja polttamaan, vaan silloin tarvitaan tätä hapetonta
energiantuotto, eli anaerobista energiaa. Ja aerobinen energialähde meillä on muun muassa tämmöinen kuin adenosiinitrifosfaatti, ATP. Se pystyy tuottamaan meidän lihaksissa energiaa hapen kanssa, hapen avulla palamalla. Anaerobisia energianlähteitä meillä on kreatiinifosfaatti ja lihasten glykogeeni ja veren glukoosi. Näitä keho pystyy myös sitten näissä nopeissa suorituksissa käyttämään ilman happea energianlähteenä. No, nyt voisit itse lukea sivun 4849 aukeaman ja kiinnitä etenkin huomiota sivun 49 ylälaidassa tähän taulukkoon terveysliikunnan vaikutusaika. Mieti, mitä vaikutuksia terveysliikunnalla on ihmiselle lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Ja näkee siitä taulukosta. Ja me palataan tähän sitten tunnilla.